Mä olen Mannisen Teemu, toimin tässä Viikinkaarella vastaavana työjohtajana. Viikinkaari on tämmönen 500 metriä pitkä katu täällä Helsingin Viikissä. Ja tässä ympärillä näkyy muun muassa nämä Helsingin yliopiston tiedekampuksen rakennukset. Työt Viikinkaarella on aloitettu keväällä 20 ja valmista tulee vuoden 2022 loppuun mennessä. Viikinkaari on pohjaolosuhteiltaan ja sijainniltaan erittäin haastava työmaa ja myöskin erittäin ahdas. Ja näiden toimijoiden tärinäherkkien laitteiden takia tämä rata tässä Viikinkaarella perustetaan paalulaatalle. Ja paalulaatta tosiaan on teräsbetoninen laatta, joka rakennetaan maahan upotettavien paalujen varaan. Ja tosiaan nämä paalut on sitten lyöty tuonne kovaan maaperään asti. Ja paalujen pituus on täällä noin 30 metriä. Viikinkaarella käytetään teräksisiä putkipaaluja ja ne asennetaan kaivinkoneella vibraamalla. Paalutusmenetelmää testattiin kesällä 2020 kahdessa otteessa ja täten valikoitui tämä paalutusmenetelmä. Paalutuksia on tehty tämmöisinä tehopaalutuspäivinä ja tällöin yhdessä paalutuksessa lyödään semmoinen reilu 2 kilometriä paalua. Ennen paalutusta ratalinjalla olleet johtolinjat, eli kaasu, kaukolämpö, vesijohto, jäte- ja hulevesilinjat on siirretty tuohon radan molemmille puolille. Tiedottaminen on ollut Raidiokerin puolelta aktiivista ja erityisesti näitä Viikinkaaren toimijoita kiinnostaa nämä meidän työvaiheet, mitkä aiheuttaa tärinää. Ja se, että kun toimijat tietää nämä meidän tärinää aiheuttavat työvaiheet, ne pystyy sitten omat toimintonsa suunnittelemasta sen perusteella. Raidiokeri on monivuotinen hanke ja tämä ajoittuu monen talven ajalle. Ja esimerkiksi viime talvi, eli talvi 1920 oli erittäin hyvää aikaa rakentamiselle. Ja sitten taas tämä talvi, jota tässä elämme, joka kuvasta näkyy, niin tämä on tämmöinen normaali talvi. Eli tarkoittaa sitä, että se tekee maanrakentamisesta erittäin hankalaa. Ja hankaluus näkyy siinä, että joudutaan tekemään roudan sulatusta, lämmitystä. Ja kaikin puolin talvella rakentaminen on kalliimpaa ja hitaampaa. Mutta talvella rakennetaan siksi, että meillä on aikataulu, jossa pitää pysyä. Tässä meidän tapauksessa tehopaalutuksella tarkoitetaan paalutusta, jossa paalutetaan mahdollisimman paljon mahdollisimman lyhyessä ajassa. Ja tällä on haettu sitä, että näille toimijoille, joilla on tärinäherkkiä laitteita täällä ja joiden käyttöä, joita ei voi käyttää paalutusten aikana, silloin se haitta on mahdollisimman lyhyt. Tällä hetkellä vesihuoltotyöt on loppusuoralla. Paalulaattojen paaluista on lyöty 75% ja ensimmäisiä ratapaalulaattoja raudotetaan, muotitetaan ja valetaan. Ja ensi syksynä, eli syksyllä 2021, tänne rakennetaan raitiotiekiskot ja sitten sen jälkeen tehdään erinäköisiä viimeistelytöitä ja pintarakenteita. Allianssi hankemuotona sopii erityisen hyvin tällaiseen Viikinkaaren tyyliseen kohteeseen. Esimerkiksi täällä nämä pohjaolosuhteet ja muut riskit on niin suuret, että tavalliseen kokonaishintaurakkaan olisi todella vaikea saada näitä asioita sisällytettyä. Sitten tämä allianssissa on se hyvä puoli, että tämä niin kuin mahdollistaa ihan eri tavalla esimerkiksi tuotannon ja suunnittelun välisen yhteistyön ja sitten sellaisten erityisratkaisujen kehittämisen, mitä nyt väkisin tulee tällaisilla
spesiaalikohteella vastaan. Rakentamisessa on hyvin pitkälle kysymys yhteistyöstä. Täällä Viikinkaarella meillä on tekijöitä YIT:ltä, NRC:ltä ja monilta aliurakoitsijoilta. Työntekijöiden ja aliurakoitsijoiden panos jää monesti vähemmälle huomiolle, mutta tärkeää muistaa, että tällaisia hankkeita ei saada rakennettua valmiiksi ilman kumppaneiden panosta.